the center of our love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And welcome into our Ask project and today's meditation. We are attracting money for hierarchical purposes. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaisen mietiskelyyn ja Ask-projektiimme kutsumme rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. And also we are now in the time of the holy time of the full moon. Olemme nyt täydenkuun niin sanotussa pyhässä ajassa. So we are going directly into the meditation, and then after that we have a so-called sacred pentagram full moon approach starting that process, 5 days process. Ja myöskin tämän mietiskelyn jälkeen meillä on pyhän pentagrammin täydenkuun lähestyminen, joka alkaa tänään, ja pidämme pienen mietiskelyn. So this is particularly for the group of Blue Rose. Se on lähinnä sinisen ruusun ryhmälle, but of course everybody, you are welcome to be with us if you want to do so. Mutta kaikki ovat tervetulleita olemaan tässä mietiskelyssä, jos haluatte. So let us all align with the energies of the coming full moon. Virittäytykäämme nyt tulevan täydenkuun energioihin. That is so-called Cancer full moon, and it's going to be 9:38 p.m. GMT.
Ja tuo täydenkuun hetki on 0:38 Suomen aikaa. And the day is on Tuesday ja päivä on keskiviikkoaamuna. So let us just go within and prepare ourselves for the coming full moon. This full moon, which is very important from the perspective of humanity, because Cancer is the sign which really affects everyone. Rapu on erityisesti merkki, joka vaikuttaa kaikkiin. We can call it, or it is one of the mother sign, but in one sense we could call Cancer as grandmother. Rapu on yksi äitimerkeistä, mutta me voimme itse asiassa kutsua Rapua isoäidiksi. It was those signs which were very important in the last solar system. Se on yksi näistä merkeistä, joka oli erittäin tärkeä edellisessä aurinkokunnassa. And now when we have had the possibility to align and we have reached poised stage, ja nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, so we go into the meditation. Ja nyt aloitamme tuon meidän mietiskelymme. And again, we start with this, with the occult law. To those who give shall be given. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again. Niin, että he voivat jälleen antaa. And then we will have Master DK's questions. Ja nyt meillä on mestari DK:n kysymykset. But we adapt today a little bit. Mutta me vähän muunnamme tänä päivänä. Let us question these questions from the perspective of the group. Kysykäämme nämä kysymykset nyt meidän ryhmämme lähtökohdasta. If you belong to any spiritual group, jos liityt johonkin henkiseen ryhmään, or then you can think about your own family, taikka voit ajatella omaa perhettäsi. And let us question, ja kysykäämme. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work or the hierarchy in my group? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä omassa ryhmässäni? What is the personal attitude of my group towards money? Mikä on henkilökohtainen asenne ryhmässäni rahaan?
How do you see how the group members regard money? Do they regard it as a great and possible spiritual asset? Miten näet omassa ryhmässäsi, kuinka ihmiset, jäsenet pitävät rahaa? Pitävätkö he sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana? Or do you see that it is more thought of as in material terms? Vai katsotaanko sitä enemmän materiaalisesta näkökannasta? How do you see, is there in group sense the responsibility in regard to money which passes through the hands of the group members? Mitenkä näet, onko ryhmällä vastuuta rahaan koskien rahaa, joka kulkee ryhmän jäsenten käsien kautta? Are we handling money as disciples of the masters should handle it? Käsittelemmekö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä ryhmässämme? And then again we continue with extra questions. Me jälleen jatkamme ylimääräisillä kysymyksillä. We have been talking about Hydra heads, which is called money. Olemme puhuneet hydran päästä, jota kutsutaan rahaksi. How do you see how this Hydra head is functioning in my group? Miten näet, kuinka tuo hydran pää toimii ryhmässäni? Because I think that we can always see it some ways function. Sillä luulen, että voimme sen nähdä jollakin tavoin toimivan. How do you see it? Kuinka näet sen? And let us, in our imagination, grab this Hydra and the Hydra head of money and lift that into the Buddhic realm. Nyt mielikuvassamme ota tuosta hydrasta kiinni ja hydran päästä ja kohota se buddhiselle tasolle. Let the sunshine
dry it out. All the inner subconscious fears which are really related to cancer. Ja nyt näe kuinka aurinko kuivattaa kaikki ne pelot, jotka lymyävät alitajunnassa ja tuossa rapumaisessa maailmassa. Now we ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Nyt pohdimme ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. We visualize the money in the world today. Visualisoimme maailman rahan tänä päivänä as concretized energy, at present largely used for purely material purposes and for the satisfaction of purely personal desires. Näemme sen konkreettisena energiana, joka nykyisin käytetään enimmäkseen pelkästään materiaalisiin tarkoituksiin ja persoonallisten halujen tyydyttämiseen. And try to sense the quality of that energy. Ja pyri tunnistamaan tuon energian laatu. And now we visualize money as a great stream of flowing golden substance. Mutta nyt visualisoimme rahan suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana. Passing out of the control of the forces of materialism. Ja nyt siirtyen pois materialismin voimien kontrollista into the control of the forces of light. Ja siirtyen valon voimien hallintaan. And let us say now this beautiful invocative prayer. Sanokaamme nyt yhdessä tämä kaunis invokatiivinen rukous. With focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Keskittäytyen mentaalisesti ja hartaasti toivoen, että se täyttää henkiset tarpeet. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme, jossa on olemassa olomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla, so that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailmanpalvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi
valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi, mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. And through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now we say aloud with conviction and emphasis. Sanomme nyt ääneen vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We remember that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muistamme, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. And let us now ask money for something what you define yourself, ja nyt kutsumme rahaa johonkin kohteeseen, minkä itse määrittelet. Let us say, sanokaamme, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja voin vaatia sitä koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi. Rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. In your creative imagination, prepare now to give your offering to the Christ. Mielikuvassasi valmistaudu antamaan lahjoituksesi Kristukselle. Visualize how we have gathered at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us.
Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And now in your living imagination offer for him the money you have saved during the previous week. Ja lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi säästämäsi rahaa viime viikolta. And we have about few minutes silence. Ja pidämme nyt muutaman minuutin hiljaisuuden. And now we will consider the coming week. Ja nyt pohdiskelemme tulevaa viikkoa. We consider our own responsibility to the plan. Pohdiskelemme omaa vastuutamme suunnitelmasta. Let us plan now our weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnitelkaamme nyt viikoittainen rahallinen yhteistoimintamme hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää. For you have no right to evoke that which you do not share. Sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And now, for the coming 2 minutes of silence, we contemplate our cooperation with the hierarchy and make the plan for the coming week. Pidämme nyt parin minuutin hiljaisuuden ja pohdiskelemme yhteistyötä hierarkian kanssa. Ja teemme suunnitelman tulevalle viikolle.
And let us now attempt to feel true love sweeping through us. Pyrkikäämme nyt tuntemaan todellisen rakkauden, joka pyyhkii lävitsemme. Let us have the fixed intention to express this love to all we contact. Pyrkikäämme lujalla aikomuksellamme ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallamme. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Se on suuri puoleensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. It is very important thing for us to realize how TK is directing us to contemplate upon love when we are talking about money. On tärkeää mietiskellä, miksi mestari ohjaa meitä pohdiskelemaan rakkautta, kun puhumme rahasta. Maybe when we next time look into our wallet, and if it is shining empty, let us pour a lot of love into that wallet. Seuraavan kerran, kun katsomme kukkaroamme ja jos se paistaa tyhjyyttä, niin vuodattakaamme sinne paljon rakkautta. It is at least worth of trying. Ainakin on hyvä tätä asiaa kokeilla. And it is important that we become very conscious when we are handling money. On tärkeää, että me tulemme erittäin tietoiseksi, kun käsittelemme rahaa. How do we handle it? Kuinka me käytämme sitä? So now, dearest friends, we are ending our this money meditation. Ja nyt, rakkaat ystävät, me lopettelemme tätä rahamietiskelyä, but immediately after the last slides we will continue with the sacred pentagram full moon approach. Ja heti tuon viimeisten slidien jälkeen me jatkamme pyhän pentagrammin täydenkuun lähestymisellä. So you all are welcome to participate. Olette tietysti kaikki tervetulleita osallistumaan tähän. But let us now sound Om 3 times and precipitating love into worlds of the threefold personality. Lausukaamme nyt Om 3, samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa.
Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. So we will continue with this Sacred Pentagram Full Moon Approach meditation very soon. Jatkamme tällä Pyhän Pentagrammin täyden kuun lähestymismietiskelyllä hyvin pian. And then the full moon is going to be on the 16th Tuesday at 8 p.m. GMT, and before that we have also pre-full moon meditations tomorrow and also 8 p.m. GMT, and then we continue preparing ourselves for the full moon. So we warmly welcome you all to be with us. Me kutsumme kaikkia teitä sydämellisesti olemaan läsnä näissä lähetyksissä. And now for a while, namaste. From here Finland, ja nyt pieneksi hetkeksi namaste. Welcome back, dearest friends, ja tervetuloa takaisin, rakkaat ystävät. We will go into our Sacred Pentagram Full Moon Approach meditation, ja jatkamme tällä Pyhän Pentagrammin täyden kuun lähestymismietiskelyllä. We are going to have the Cancer, so-called Cancer Full Moon. Meillä tulee olemaan nyt Ravun täyden kuun hetki.
And the key words for Cancer is, I build the lighted house and therein dwell. Nuo avainsanat Ravulle on, minä rakennan valotalon ja siellä asun. So Cancer is relating us so very strongly to family and to home. Rapu liittää meidät perheeseen ja kotiin. And in that sense also to the higher home and to higher family, ja myöskin korkeampaan kotiin ja korkeampaan perheeseen. So we can start to think about our group, which is our family here down to earth. Ja voimme ajatella perhettämme, joka on meidän ryhmämme ja joka on täällä maan päällä. So let us now align with the full moon energies. Virittäytykäämme nyt täydenkuun energioihin. Cancer. Virittäytykäämme rapuun. And our spiritual family, our brothers and sisters around the world. Ja meidän henkiseen perheeseemme, sisarimme ja veljimme ympäri planeetan. And also align with your triangle members, ja nyt virittäydy myös kolmiojäseniisi. Also with your blue rose triangle ja sinisen ruusun kolmioon. With love and will to protect, rakkaudella ja tahdolla suojella. Visualizing the Christ in the center ja nähden Kristuksen ryhmän keskellä. And we are aware how we are building the inner chalice on the mental plane, ja näemme kuinka rakennamme sisäistä maljaa mentaaliselle tasolle. The chalice for the Christ consciousness. Maljaa Kristustietoisuudelle. This is the chalice we are going to offer on the year 2025 to Christ. Ja tuon maljan me ojennamme vuonna 2025 Kristukselle. We align the planet Venus in the skies. Virittäydymme Venukseen.
And to this sacred fivefold pattern which Venus is creating in relationship to Earth and with her Earth, virittäydymme tuon viisikertaiseen polkuun, jonka Venus luo taivaassa suhteessa maan kanssa. The five-petaled lotus within 8 years, 8 vuoden aikana tuo viisisakarainen ruusu. We visualize the indigo blue rose in the center of that fivefold star, the pentagram, ja näemme indigon sinisen ruusun pyhän pentagrammin keskellä. Under this indigo blue rose, we will sound our sacred name 108 times plus Shuklama Lambara. I'm sorry. Lausumme nyt 108 kertaa pyhän nimemme ja Shuklama Lambara. And we repeat that 108 times.
And Suklamalambara means the wearer of the white garland, which in one sense indicates the victorious one over the lower self. Ja tuo nimi tarkoittaa hän, jonka yllä on valkoinen seppeli, joka kuvaa kuinka olento on saavuttanut voiton alemmasta itsestä. So let us now see this indigo blue sacred pentagram. Näkäämme indigon sininen pyhä pentagrammi. And in the center, the indigo blue rose ja sen keskellä indigon sininen ruusu. Which forms itself into the blue indigo disc, sacred disc, josta muodostuu indigon sininen pyhä kiekko, through which you walk in, jonka läpi kävelet sisään. In that sacred space, we sound the great invocation. Ja tuossa pyhässä tilassa me lausumme suuren invokaation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Blessings, siunaukset. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit.
I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. Let us visualize how the Holy Spirit is moving around the world and strengthening all the new group of world servers around the planet. Nähkäämme, kuinka Pyhä Henki liikkuu maaplaneetan läpi ja siunaa kaikkia uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäseniä. During this prior the full moon, we contemplate the last month, what we have been learning. Ennen täyttä kuuta pohdiskelemme sitä, mitä olemme oppineet edellisen kuukauden aikana. Did we reach our goals when we were sending during the full moon process? Our intention for the coming full moon or for the coming month. Pystymmekö saavuttamaan ne ajatukset, joita lähetimme liikkeelle edellisessä täydessä kuussa? So we evaluate how the last month went. Arvioimme nyt henkisesti sitä, mitenkä edellinen kuukausi meni. We are not going to have a separate Sacred Pentagram broadcasts. Me emme nyt pidä mitään erityisiä Pyhän Pentagrammin lähetyksiä. We do by ourselves the process. Remember to sound the great invocations 3 times during the day. Muista, että lausut pyhän suuren invokaation 3 päivässä. So we will send you lots of love, lots of blessings. Lähetämme paljon rakkautta, paljon siunausta. Let us hold the inner attitude of silence. Ylläpitäkäämme sisäistä asennetta hiljaisuudessamme. And remember our group members, muistaen ryhmän jäseniämme, and prepare ourselves really to be available for the use of the Christ and the hierarchy. Ja muistakaamme pyrkiä valmistamaan itsemme olemaan valmiina Kristukselle ja hierarkialle. And now namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä.